Moi kaikki! Mulla on täällä taas vieraana Johanna Kristiina. Ja me ollaan päätetty tehdä kummankaan haaste. Meille on 10 mies kautta naisehdokasta, joista me sitten päätetään, että kummankaan me oltais niinku mieluummin. Ja niin, mennään videoon. Ensimmäinen. Johnny Deppi vai Leonardo DiCaprio? Ehdottomasti Leonardo DiCaprio, koska ihana. Joo, oh se my god. munkin mielestä Leonardo DiCaprio, koska Johnny Depp käyttää älyttäviä hattuja. No joo, totta. Ja muutenkin niinku... Jotenkin Leonardo oli nuoruudessaan tosi cool. Niin, se nuoruudessa just. Oh my god. Tuli se. Entä Isaac vai Robin? Isaac Elliot. Robin. Ikke, jos tapet se on nuorempi, niin hyvin. sama ikäinen. Robin on mun ikäinen. Wow! Kesätömi 2014. James Bond vai hämähäkkimies? Mä haluan sekata hämähäkkeihin. En mäkään. Joten James Bond, Joo. 07. Todellakin. Ruotsalainen vai britti? Britti, koska aksentti. Mun mielestä se britti, koska ruotsalaiset, mä en tykkää yhtään ruotsin kielestä. Minä on kaikilla tyyli sellaiset vaalean kellertävät hiukset ja pisamia naamoissa ja vaaleita. No ei oo, paitsi ruotsalaiset on ihan vitukan näköisiä yleensä, mutta mä tykkään niiden kielestä. Eikä ruotsin silti. Mä opettaisin sille suomea. Britti. Jos Harry Stylesta puhutaan, niin Stitch vai Mikki Hiiri? Stitch. Mikki Hiiri. Stitch. Stitch, iua. Jaana. Mikki Hiiri, joo se. Se on sepä, mä ottaisin se mun lemmikiksi. Mitä orjaksi? Se olisi vaan se Aloha mi family. Teen Wolfista Scott vai Styles? Styles, it's Sama. mine. Ei joku mun. Se on mun. Jari Sillanpää vai Antti Tuisku? Antti Tuisku. Kyllä, koska hyi Jari. Sitä paitsi se on homo. Onko Niin. Antti homo? Se musta se oli ennen sen enää. Okei, no niin siinä tapauksessa Antti. Zayn Malik vai Justin Bieber? Zayn Malik. Mä en tiedä, on vaikee. Ehkä... Mä en kyllä tykkää One Directionista, mutta Zayn on silti, se on komea niistä. Otetaan... Mä en tiedä. Mä valitsin Justin Bieber. Ariana Grande vai Miley? Ariana Grande. Mailla mennään. No ei oikeesti. Koko Miley. Ariana Grande. Risto Räppää vai Risto Reipas? Tää on Risto Räppää. Risto Reipas. Mulla ei mitään niinku mielipidettä tähän asiaan, mutta Risto Räppää silti. Siinäkin oli. Kyllä. Aivan. Eli me tehdään tästä 2 osaa tosiaan. Eli tää eka osa on mun kanavalla ja toinen löytyy Johannan kanavalta, joten käykää katsoa. Mä laitan linkin tuohon alas. Ja muutenkin kaikki somet ja semmoset löytyy tuolta alalta. Käykää kommentoi, jos tykkäsitte videosta ja tykätkää. Me nähdään ensi videossa. Moi!